Ikea-pöytä, mikä on kannassa irron jaloista. Ja hän on sinisen tuonut Mika Kallio. Kallio Fight-Clubista. Luokkana on linjat alle 77. Lähet täällä Monnikaan ja lähet omaa tekniikkaan. Käyntiin. Rauhallisesti piti vaihtaa. Palaa potkuilla mennään. Kallio ajaa sinne kaveria. Lähet mikä itse tekee aloitteita. Käänty täällä kun mennään. Kalliossa. Tosiaan tuossa vaiheessa antaa jo kiitokset tosiaan vielä oleville. Tuosta mikä on liikeellä ja paikalle. Oma liike. Me kootsitaan kaveri kulumaan siitä. Tämän viikon aikana laittamaan niin tapahtuman järjestämiseen. Elkää jo! Ja kun on liike päällä. Älä me kutsumaan. Puolivälierä. Parissa miehet 77. Asuissa ja sisäkulmaa. Lisää vaan. Rauhassa vähän painosta. Jatka töitä. Jatka töitä. Pikkusen siirtyi Me kootsitaan kulmaa ja lähet sieltä päin. Käät ylös! Liiku mikä on liiku! Liike! Käät täällä liike! Käät ylällä ja liikut sitten. Rauhallisen alun jälkeen mä Harry Kottila sitten näitä tulee, että jos Kallio Ottaa sinne alas ja lyödään ylös. Kädet sinne päin. Viereen. Hyvä. Liiku sivulle, älä lähde siihen ristiin lyömiseen. ottelijan Mikä on vahva prässi siellä häkkiä vasten. Kipainiin on alas pieni nappaa ja sillä Kallio pääsee. Voisin ottaa tämän ensimmäisen erän. Ongelmalla tässä, että kuitenkin noita kipeitä hyökkäyksiä ja jako työssä voittamaan samaa mieltä. Ja voi esittää tänne. No niin, Janne Valman näkyy ottelussa. Se näkyy, menee Facebookiin ja vapaa tämän SSI:n tapahtumaan. Se on siis siellä. Siellä näkyy ainakin kohdateen. Nyt sitten toiminta lähtee käyntiin. Siellä niin tämä on täällä, kun ei rauhallisesti mitään niinku ryntäilyä ei olla näkemässä. Herrat vaihtaa muutamia javeja ja
Salen. Vastaavanlaisia Jaa. edellisessä erässä. Kuinka kovaa toi. Entä se muuttais liikettä, niin kaveri on vaikeampi tehdä niitä. Kättä ylös! Kättä ylös! Meni käänty ylös. Minuutti mennyt. Älä mene taas kun junaa, pieni sivuuttais liike siihen. Terävästi sisään sinne. Lyötiä vähän perään, kun oot potkassu sitten irti. Kädet ylös, kädet ylös. Takakäsi ylös. Noihin pitäis reagoida. Vika liike. Kerrottiin, että äänitys on jäljellä. Laita upparia sinne. Älä nosta leukaa, vielä leua alalla kun meet lähelle. Kädet sinne päälle. Nyt sitten Mika paine siihen päälle. Älä anna ottaa kiinni sieltä alakropaasta. Aina puhelikas kotiin. Lähes kuulkaan niitä käsiä. Ei tule. Meitä saa kättä väliin sinne kausin. Ja nyt irti. Nyt vie tonttiin Mika. Hyvä. Ota liukia ottaa sieltä takaa. Älä lentää liian päälle. Älä mene liian ylös. Kääntää tätä tilanne täysin. Jalat suoraksi. Hyvä. Ja nyt lyö. Mika lyö. Et jää sinne ylös sieltä. Ei just lyö. Lyö sinne. Lyö! Ei tuu! Ei tuu! Ei tuu! Toinen erä. Noin, olisiko erän puolivälin aikaan jälkeen, niin vähän hankala ottelu Kalliolle, mutta sanoin, että rutiinilla onnistuneen alasvien, niin välin jälkeen kampet selkää. Joo, niin oli mä huomasin. Mitä joka on? Mä mietin, oli kyllä hyvä, että hyvin. Se liike, jos mä uskaltan mennä. Tulee hyvin vastaan ja mä oon myös leukaan yleensä. Tosiaan nyt on vähän käsiä. Ei ole maalata sanoa niin kuin lähellekään. Sinä varoille. Urheilalle palautteen. Tää siirtää vähän sitä mikrofonia lähemmäksi. Täällä on aikaisempina vuosina Elisa Viide, tämän TV-tuotannon järjestäjä, heillä oli omat laitteet, että eivät ole valmiita Toivottavasti nautitte tästä. Käytä vaan Heikki kunnolla ääntä sitten kanssa. Joo, katsotaan, jos on aika monta tuntia. Kyllä, kyllä. Tietysti se mikä pystyy, niin sen mukaan. No niin, ja sitten meillä on oikeastaan seuraava ottelu. Sama sarja, eli ympäri erä. Varassa miehet alle 77 kiloa. Kulmaan tulee Sander ja hänen vastustaakseen punaisen kulmaan Teemu Aslo. Onko meillä